Terve! Pitkästä aikaa fillarihommia niskan kuntoutuksessa mennyt jokusen aikaa, mutta tänään lähdetään testaamaan uutta fillaria. Ajetaan, en tiedä mitä ajetaan, jonkunlainen lenkki ja vähän katsotaan, että miten uuden fillarin säädöt on kohdallaan. Ja ehkä kerron pyörästäkin jossain kohtaa jotain, mutta anyway, se on kevät, aurinko paistaa, siellä on muutama aste plussaa ja ihan hiton makea keli. Kiva lähteä koittaa, miltä fillarointi tuntuu pitkän ajan jälkeen. Täytyy sanoa, että pääsin tosta kylältä ulos ja tutuille pätkille, niin onhan tää nyt vaan, kattokaa nyt. Kyllä maistuu. Toki uusi pyörä varmaan kaiken näköistä säätöä joutuu tästä tällenkin aikana tekemään, mutta eipä tässä nyt ole tultu ihan hirveästi välttämättä keräämään kilsoja, vaan lähinnä totuttautumaan uuteen fillariin ja vähän taas niinku orientoitumaan takaisin pitkän matkan pyöräilyn pariin. Mulla oli pari vuotta sitten, tai itse asiassa 3 vuotta sitten, kävin polkemassa sen Midnight Sun Gravelin lyhyemmän lenkin. Se oli sen mitä 760 jotain, 780. Ja seuraavana vuonna se pykälää pitempi eli tonninen. Se jäi multa niskaongelman takia kesken. Ja oikeastaan aika vahvasti jäi koko fillari homma. Myin romu ja totesin, että antaa olla, kun ei yhtä 1000 kilsan lenkkiä pysty äijä polkemaan. Mutta kyllä se kipinä sieltä sitten vaan löytyi ja sitten tuli hankittu treenimotivaatio eli uusi fillari. Ja se saapui tossa tammikuussa. Mut silloin oli niin hiton kylmä, et ei huvittanut. Mut nyt on maaliskuun alku ja täällä on +5. Eli aivan oivallinen keli. Noniin, lupasin kertoa fillaristakin jotain, eli aikaisempaa historiaa, niin mulla oli, mikäs se oli, Konan. En nyt muista mikä, pistän tohon johonkin, kuitenkin teräsrunkoinen droppitankone 29 maasturi. Ja se oli työsuhdepolkupyörä, mutta sitten kun vaihtui toimenantaja, niin se joutui palauttaa, eli ihan hyvä pyörä, ei mitään vikaa sinänsä. No, sitten sen jälkeen tuli Surly Straggleri, eli tommonen 650B-renkailla varustettu, miksikä sitä nyt sanotaan, joka paikan höylä, millä ajelin silloin sen ensimmäisen Midnight Sun Gravelin, sen 700 rapiat. Ja fillarihan toimi vallan mainiosti, ei mitään sen suurempaa. Toki olisi kaivannut vähän lisää välityksiä, mutta it is what it is. Miten se on niin, että kun pysähdyt puhumaan kameralle, niin sitten on aivan kauhea trafiikki täällä keskellä ei mitään. No, anyway, sen kanssa olisi vähän kaivannut lisää välityksiä. Ihan kiva pyörä, ei siinä mitään. Hommasin rinnalle sitten Canyonin Exceedin, hiilarirunkosen, tommosen 29, miksikä sitä sanotaan, cross country pyöräksi vai mikä joustokeulonen. Sillä lähdin koittaa sitä tonnista. Ja no niin kuin tiedetään, niin keskenhän se jäi niskaongelmien takia. Mä en oikein muuta keksi, mulle ei koskaan aikaisemmin ollut niskan kanssa ongelmia. Muuta kuin se, että edellisestä kesästä viisastuneena tai tyhmistyneenä mulla oli juomareppu selässä. Edellisenä vuonna ei ollut. Ja sitten vaihdettiin droppitangosta flättitankoon, niin toi käsien kulma vähän muuttui ja mulla on noi olkapäät muutenkin vähän huonot, niin olisiko se sitten tehnyt sen, että
ekat 28 tuntia 300 rapiat kilsaa, niin siihen hyyty. Eli en keksi muuta syytä siihen. Lupasin muutaman sanan kertoa tuosta tämänhetkisestä fillarista. Eli kyseessähän on Comtracken Ukki. Ihan perusversio, teräsrunkonen, ei mitään fancyä hiilipuutua tai muutakaan. Jostain syystä on mieltynyt tuohon teräsrunkoon 2x10 vaihteet. Ja mitähän muuta. Shimanohan se GRX on ja niin edespäin. Muutenhan tää pyörä on nyt vielä tällä hetkellä aivan raivovakio. Vähän laukkuja löin kiinni ja sitten noin aerobaarit, mitkä mulla on ollut kaikissa muissakin pyörissä. Ja satula vaihtui tuohon Selle Italian X3 Boostiin, mikä on itselleni hyväksi havaittu. En tiedä, ehkä joutuu pieniä trimmaamisia ajoasennon suhteen tekemään. Ei mitään isoa. Stemmi voi olla, että pitää vaihtaa pykälää lyhyempää. Täytyy vielä katsoa ja totutella vähän sen, mutta muuten tuntuu fillari hyvältä. Ja jos vertaan nyt vaikka siihen Straggleriin, niin huomattavasti nopeamman oloinen pyörä. Kiihtyy rivakammin ja niin edespäin. Tuntuu tässä kohtaa vielä paremmalta niin kuin meikäläisille. Välitykset on ihan kivat. Löytää vähän joka paikkaa ja oikean välityksen ja mäet nousee helpommin. Mutta ei siinä. Tultiin tänne Ruukille kattoo, mikä on meininki. Kellokosken Ruukille siis. Tämähän on hieno paikka, tulkaa ihmeessä tutustumaan. Paljon pikkufirmoja, paljon kaikkea mielenkiintoista. Käykää tsiikaamassa. Mutta mä lähden jatkaa fillaroita. Nonni, reissun viimeisiä metrejä. Vähän muuttui homma hovissa, kun jäin suustani kiinni kaverin kanssa. Mutta ei se mitään, koska ei ollut millään lailla mikään tavoitelenkki, vaan ruosteen poistoa ja muuten vaan hohhailua. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Ensi kerralla jotain muuta. Kiva kun olet messissä. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!